Joo, en odota puhelua, täällä on musiikkia. Että mä en ole niin pitkälle vielä rappeutunut, että mun pitäisi nytkin näplätä kännykkää, että on tuossa niin osa tätä esitystä. No siis todella mahtavaa nähdä teidät täällä ja oli kiva tällainen helsinkiläinen, jolla on savolaiset geenit, niin nämä Pohjanmaan visitit aina on jotain erityistä. Eli tosi kiva olla täällä. Puhutaan aika paljon tänään suomen kielestä, että musiikkiasialla toki ollaan, mutta kyllä me aika paljon niin kuin sanojen ympärillä tänään liikuskellaan. Jonkin verran kuunnellaan tuosta kappaleita, mutta mä ajattelin, että mä oon joskus tätä samaa aihealuetta pyörittänyt sillä tavalla, että ei ole soitettu yhtään mitään ja sekin on ihan ok. Et älkää loukkaantuko, että mä keskeytän ne kappaleet, ne on vähän näytteenomaisia. En ajattele, että minun ajatteluni olisi jotenkin ylivoimasta suhteessa Juha Vainio lyriikkaa ja siksi kaikki aika on saatava itselleni, mutta se ehkä on parempi vaan, että otetaan pieni näytteitä siitä, mistä puhutaan. Ja, mä lähtisin liikkeelle pikkasen puhumalla siitä, että miten tämä Juha Vainio on ikään kuin seuloutunut tällaisen niin kuin saarnan aiheeksi kaikista mahdollisista jutuista. Et mä oon vuonna 90 tullut kesätoimittajaksi Yleisradioon tekemään 24-vuotiaana itsevarmana juippina, joka tietää kaikesta omasta mielestään, tullut tekemään musiikkiohjelmia ja olen vähän niin kuin jäänyt sille tielle. Ja suurin opetus mulle tässä työssä on ollut se, että olemme Suomessa. Meidän keskeinen tehtävä on puhua suomalaisen musiikin keskeisistä asioista. Toki siihen maailmaan mahtuu paljon muutakin, mutta se on ehkä jotenkin se sellainen iso konteksti, joka siinä koko ajan on ympärillä, että tähän aina päädytään. Ja mikä sitten on sitä suomalaista musiikkia? Sitä aina sanotaan sitä, että se on sitä melankoliaa ja se on sitä mollia ja se on sitä ja se on tätä, mutta mä oon vähän sitä mieltä, että nämä kaikki melankoliat ja nämä löytyy jokaisesta maailmankolkasta. Varmaan kaikki maailman musiikkikulttuurit määrittelee itsensä sillä tavalla, että melankolia on meille erityisen tärkeä asia. Surulliset kappaleet on parempia kuin iloiset, näin se vaan on. Ruotsi poikkeussäännöstä, paitsi niidenkin parhaat kappaleet on surullisia. Eli sekään ei pidä paikkaansa, että ne olisivat jotenkin erityisen pirtsakoita aina. Mikä meillä sitten on joku asia, jota ei ole muulla, niin se on meidän kieli. Et se on kaikista isoin asia, mitä suomalaisessa popmusiikissa mun mielestä yksittäinen asia, joka määrittelee sitä, että se on jotain muuta kuin venäläinen musiikki, joka on usein sävelkieltään täysin identtistä. Mehän mielellään sanotaan slaavilainen. Se tuntuu jotenkin helpommalta, vaikka me puhumme vaan venäläisistä. Mä en tiedä se, no siinä on pitkä tarina, miksi se Venäjä ei aina maistu. Mutta se on täysin samaa musaa usein, jos me otetaan tuossa se kappale on ja sävel menee näin ja näin. Niin missä vaiheessa se muuttuu suomalaiseksi, vaikkapa tangoksi? No siinä vaiheessa, kun siihen tulee se teksti päälle. Sitten se on yhtäkkiä, että tämä mikään ei ole niin suomalaista kuin tämä. Ja tämä kielikysymys, niin sen merkitystä ei mun mielestä voi niin kuin yliarvioida tai liikaa korostaa. Ja mun mielestä myös suomalaisen populaarimusiikin historian sellainen piirre, mistä me voidaan aiheellisesti olla tosi ylpeitä, on se meidän laululyriikan laatu. Et jos me ajatellaan, me pannaan jonoon meidän hienoimmat sanottajat, alkaen niistä kuplettimestareista ja tullaan tähän päivään ja mietitään, millaista sanankäyttöä siellä on, minkälaisia kielivirtuoseja siellä on tekemässä meille sellaista arkista käyttötaidetta, niin siellä on aika kovaa ryhmää. Ja
tämä on musta sellainen erityinen piirre, joka mua inspiroi ajatuksena niin kuin tosi paljon, että mitä kaikkea nämä ihmiset on tehnyt, jos ne on niin taitavia ja viisaita niin kuin ne on, niin mitä kaikkea näihin lauluihin sisältyy. Mun mielestä paras yksittäinen kysymys, kun mä mietin duunissani musiikkia, niin on sellainen arkinen kysymys, mitä käytetään vaikkapa joku vanha mestariseppä, ja tämä seppä tarkoittaa nyt tässä sellaista ihmistä, joka tekee mitä vaan. Se ottaa sen rikkinäisen esineen ja kysyy, mitäs tämä on syönyt? Se on musta paras kysymys, mitä voi musiikille esittää, mitä tämä on syönyt. Ja jos kysytään se vaikkapa parhaista suomalaisista iskelmä- ja pop-sanoituksista, rock-teksteistä, että mitä Repe Helismaan tai Juise Leskisen tai Hectorin tai Kauko Röyhkän tai Gösta Sundqvistin tai Paula Vesalan tai räppäri Asan tekstit on syönyt, niin me joudutaan vastaamaan, on syönyt aika hemmetisti kaiken näköisiä asioita. Sieltä avautuu todella rikas maailma. Ja se, mitä tämä maailman rikkaus tekee, mulla on tämä ajatus, jota mä aika paljon tänään aion pyöritellä, on se, että Juha Vainio, joka jossain mielessä on ehkä briljanteen sellainen risteyskohta tässä meidän laululyriikan evoluutiossa. Tällä mä tarkoitan ehkä sitä, että junnusta näkyy sinne alkuun asti. Jos katsotaan taaksepäin, niin sieltä on suora näköyhteys niihin kupletin ensimmäisiin mestareihin. Siellä on ne samat hyveet, mitä heillä oli. Se oli täsmälleen ihan samaa juttua tietyn tyyppisissä lauluissa. Se teki sitä, eli semmoista nopeasti hönkästyy täysin erehtymätöntä riimitykitystä, mitä toki Helismailtakin kans huomattavan korkealla tasolla. Sitten toisaalta junnusta näkyy tavallaan nykyaika. Että se ei ole sillä tavalla, jos me otetaan 30-luvun iskelmä, niin se on usein jotenkin aikansa tuotos selvästi. Siitä on vaikea niin kuin nähdä meidän maailmaa, ellei sitä tulkita todella. Se voi olla joku aika iso, hieno klassikkokin, että se on semmoisen romanttisen aikakauden ja ihanteen tuote, että Liljan kukka. Voi olla, että teillä on sellainen tunne, että Liljan kukka kertoo mun jokapäiväisestä, että kun mä herään aamulla, niin mä tunnen itseni vähän niin kuin Liljan kukaksi. Todennäköisesti ei, mutta junnun teksteistä on paljon sellaisia asioita, jotka on kuvaa tavallaan edelleen sitä maailmaa, missä me eletään. Ja sen takia mun mielestä junnu on se henkilö, johon mun katseet kohdistuu. Mä oon joskus käyttänyt myös sellaista, niin kun puhutaan näistä sanottajista, semmoista jonglöörivertausta, että tässä perinteisessä sanotuksessa, jossa on, käytän nyt termiä tämä perinteinen, eli jos on, ollaan kiinnostuneita myös tekstin muodosta, eli semmoisesta runomitasta, kuinka kurinalasta se on se teksti, onko se tavut, onko siellä niinku kiellettyjä pitkiä vokaaleita, että pitäisi olla syvästi meri huokaa, niin se onkin meeri huokaa, jota olisi noilta vanhoilta mestareilta tullut heti, että ei voi olla, nykypopis voi olla. Että se on tavallaan se kuri on löystynyt aika paljon. Eli tämä tämmöinen kurinalainen, teknisesti taitava ja sisällöllisesti rikas teksti, niin mä ajattelen, että siitä muodostuu semmoinen jonglööritehtävä, että kuinka monta palloa on ilmassa samanaikaisesti. Ja tällä niin kuin indeksillä laskettuna mun mielestä Juha Vainio on niin kuin kovin. Tämä on vaan mun henkilökohtainen mielipide, varsinkin jos puhutaan tästä iskemällisestä kontekstista, että sen takia Juha Vainio on tavallaan, jos se kieli on niin kuin avain, niin kuka sitä kieltä on käyttänyt kietovimmalla tavalla, niin sen takia mun mielestä katseet on mulla itse aika paljon kohdistunut tähän herraan. Mua askarruttua hirveästi, että hänen siviiliammattinsa oli tämä opettaja. Se on monella tapaa se hurja ajatus. Mä olen vähän kysellyt pojaltaan Ilkalta, että mitä se junnu
oikeasti, oliko se oikeasti niin kuin, oli, että mikä se meininki oli. No sanotaan, meininki oli sellaista, että se ei ehkä tänä päivänä läpäisi kaikkia opetushallituksen kriteereitä. Toivotaan, että tarkastaja ei tulisi. Silloinkin toivottiin, että tarkastaja ei tulisi tänään, mutta nyt todellakin toivottaa se. Enkä mä välttämättä halusi, että hän olisi mun lasten opettaja. Mutta mä oon ajatellut, että hän on opettaja ihan toisella levelillä näiden laulujensa kautta. Hän on sivistystyöntekijä. Ja siitä mä ajattelin lähinnä puhua tätä, että Juha Vainio on sivistänyt meitä musiikillaan. Se on mahtava termi ja titteli on sota-ajan termi ikävän torjunta. Se kuvaa musta parhaiten, mistä musiikissa on kysymys. Koska elämä on ikävää, niin on pakko olla jotain asioita, jotka tekisi vähemmän ikäväksi. Musiikki on ihan siellä mitalisijoilla. Eli ikävän torjunta ja sivistystyötä. Siitä se niin kuin on. Ja tavallaan jos otetaan historiallinen perspektiivi tähän ajatukseen, että Juha Vainio ja hänen kaltaisensa parhaat tekijät ennen häntä ja ennen kaikkea hänen jälkeensä on harjoittanut sivistystointa, niin kuinka naurettava ajatus se on tavallaan historiallisessa katsannossa, niin mä luen tähän muutaman sitaatin. Nämä on vuodelta 1960, eli Junnu on ollut se 22-vuotias. Hänen edeltäjänsä Reino Helismaa on ollut uransa ihan huipulla vieressä firmassa Sauvo Puhtila Saukki, tehnyt niin ikään hirvittävällä nykytermillä ilmaistuna jäätävän kovaa lyriikkaa. Ja miten tähän heidän edustamansa toimialaan on suhtauduttu? Veikkauslehti on tehnyt artikkelin, se on iso juttu iskelmämusiikista. Siinä on haastateltu asiantuntijoita, keitäpä muutakaan. Tässä on kolme eri elämänalojen asiantuntija. Ensimmäinen heistä on kirjallisuusarvostelija, filosofian maisteri Timo Tiusanen. Missään kirjallisen ilmaisun alalla ei esiinny niin kertakaikkisen kulunutta kieltä kuin iskelmissä. Lääketieteellinen näkökulma, eli mielenterveydellisiin ongelmiin erikoistunut filosofian lisensiaatti Yrjö Lehti. Heikoille yksilöille iskelmän, samoin kuin myös elokuvien vaikutus, saattaa kuitenkin olla liian voimakas. Hän joutuu sen lumoihin ja elää eräänlaisessa päiväunen kaltaisessa haavemaailmassa. Ja sitten tietysti grande finaali säveltäjä Ahti Sonninen. Valtaosa iskelmistä on arveluttavia. Ne vetoavat ihmissielun imelimpiin ja hämärimpiin aineksiin, animaalisiin vietteihin, ja niiden tuotannossa ovat kaupalliset näkökohdat ratkaisevia. Eli hirvittävästä ilmiöstä on kysymys. Siinä on sekä niin kuin tällainen kielellinen rappio ja terveysongelmat, ja siis tietysti musiikin kannalta erityisen niin kuin tuhoisa vaikutus. Tämä on se virallinen suhtautuminen tähän kulttuurimuotoon, mitä vaikkapa Toivo Kärki ja Helisma edustaa. Se muutos, voisiko sanoa, nyt puhutaan virallinen Suomi, mikä se nyt on se virallinen Suomi, mutta sanotaan, että tällainen vaikkapa akateeminen maailma ja kulttuurielämä alkaa pikkasen tsekkaamaan sitä suhtautumista, niin se tulee aika myöhään. Ensimmäiset merkit tulee, se on kai 64 paikkeilla, kun professori Matti Kuusi esittää aika kuuluisaksi muodostuneen ajatuksen siitä, että iskelmä on nykyajan kansanlaulu. Ja tämä on ensimmäinen signaali niin kuin uudenlaisesta ajattelusta, ja heitä myös kerätään näitä iskelmää tyypeiltä, Repeltä ja näiltä, esimerkiksi toivelaulu tällaisista lauluvihkoista kerätään niin kuin aineisto, ikään kuin sitä tallennetaan, että tämä on nyt modernin urbaanin ajan kansanperinne, että se on ensimmäinen signaali, että joku jossakin saattaa ajatella toisella tapaa.
Repe Delata siis kuolee 65, eli hän ei oikeastaan ehdi nähdä tätä suuntautumisettoman muutosta ollenkaan, että hän tämän Kuusen asian tiesi, mutta periaatteessa meni niin kuin hautaan siinä luulossa, että hän on tehnyt pelkkää soopaa koko ikänsä. Ja siitä on aika hyvä kuvaus muuten. Mä törmäsin siihen ihan vahingossa. Emma Nummiselta ilmestyi se muistelmateos tänä tai viime vuonna. Niin siinä on sellainen kuvaus, kun se Numminen rupeaa, ja Pekka Kronov, musiikkitutkija, on ihan avain äijä tässä koko, miten tähän ruvetaan ajattelemaan tätä asiaa toisen tapaa, niin Kronov ja Numminen menee 66 about Toivo Kärjen luo, ja Numminen on tekemässä jotain opinnäytetyötä yliopistolle, tai ajattelee, että tekee tangosta, jonkun suomalaisesta tangosta tutkielman, ja siihenkin suhtauduttiin kanssa, että ihan naurettava ajatus, mutta kuitenkin oli tekemässä sitä, ja ne meni Kärjen luo Fazerille haastattelemaan Kärkeä, niin Kärki sanoi siinä just, että oispa Repe täällä. Ja se on musta niinku tosi jotenkin riipaseva ajatus. Ja Junnu tulee tähän saumaan. Et se on Helismaan seuraaja. Ne tulee Veksin kanssa about samoihin aikoihin. Ne käy saman koulun. Se on se Kärjen koulu, mistä se tulee se sellainen tietty... Tämä nyt on huono sana näin aikoina, mutta jopa vähän natsimainen suhtautuminen siihen riimiasiaan. Niin se oli aika paljon sieltä Kärjen koulusta. Niillehän lyötiin käteen se sellainen, mäkin olen nähnyt, mä en muista mikä se nimi, sellainen runousoppi, jossa oli siis kaikki runomitat, miten ne on ne painot eri tavuilla missäkin. Ja tämä piti niinku tavallaan opetella. Piti osata myös lukea nuotteja sillä tavalla, että ei niinku samalla tavalla kuin muusikon pitää osata lukea nuotteja, mutta ne esimerkiksi Veksi, niin se sanotti nuottien kanssa. Ihan niinku edelleen niinku läpi uran, ja Junnu sama juttu, että nuotista näkyy aika-arvot ja miten tämä biisin melodia rytmi menee ja mikä tässä on tosiaan, onko tämä meri vai meeri, mikä tässä huokailee. Että se näkee, niin se oli aika tiukka tällainen työkalupakki, joka tavallaan vaadittiin näitä herroilta, että tämä pitäisi niinku ottaa haltuun ja sitten voidaan niinku tervetuloa alalle, sitten kun se on hallussa. Että se on aika musta sellainen hyvä näkökulma myös siihen, minkä tyyppisestä duunista on kysymys, että se on aika sellainen tiukka, vähän mestarikisali asenne, että jos sä tuut tänne niin kuin tekemään jotain keinotuoleja tänne meidän perinteiselle keinotuolitehtaalle, niin kyllä se puukko pitää aika hyvin pysyä kädessä tai sitten sun pitää keksiä jotain muuta tekemistä. Et se on aika ankara se sellainen lähtötaso. Ja siihen palataan, mitä sillä sitten tehdään sillä lähtötasolla ja sillä ankaralla ammattitaidolla. No, sitten kun puhutaan sen työn luonteesta, mitä se ehkä ikävimmillään ja ankeimmillaan ja synkimmillään on, eli se kuuluisa liukuhihnatuotanto, mitä nämä kaikki herrat on tehnyt tosi paljon, hirveätä soopaa. Mulla on tällainen nyrkkisääntö iskelmästä, tämmöinen lievä kirjoilu, jossa sallitaan, että iskelma on parasta ja paskinta, suomalainen iskelmä. Et silloin kun se on parasta, niin se on hienointa, mitä on, ja silloin kun se on huonointa, se on hirveintä, mitä on. Ja tästä tulee se suuri paradoksi. Yksi ja sama henkilö on tehnyt ne molemmat asiat. Miettikää sitä, se on vaikea saada päähän niin kuin mahtumaan. Se suuri mestari, jota me tässä ollaan kokoonnuttu kunnioittamaan, niin jos me katsotaan, mikä se sen krapulapäivän kaikista huonoin diskokäännös on, se on tosi huono, mutta se mahdollistaa tavallaan se kova taito ja semmoinen rutiininomainen tekninen taso mahdollistaa tavallaan sen uran, hyvät ja huonot hetket. No jos se Junnu on niinku opettaja, niin mistä se on oppinut sen, mitä se meille opettaa?
se sivistystyötä, niin mistä, minkä tyyppisestä sivistyksestä me niinku keskustellaan? Et on tällainen termi kuin kirjasivistys. Ja sitten on sellainen sivistys, jota saa ainoastaan niin sanotussa elämän koulussa, joka nykyään, kuten tiedätte, se kirjoitetaan erikseen ja se on elämän koulu. Mutta sitten on sydämen sivistys ja kaiken näköisiä sivistyksiä on olemassa. Ja, mä ajattelen, että se junnun sivistyspohja on tämä kaikki. Että siinä on paljon sellaisia asioita siinä ihmiskuvauksessa, esimerkiksi jos lähdetään siitä, että mitä siellä kuvataan niin kuin ihmistä, niin että sen täytyy olla vähän se elämänkoulu vähän enemmän kuin se kirjan lukeminen. Näin mä sanoisin, että me voitaisiin kuunnella yksi pätkä, jos tavallaan hän vähän niin kuin kertoo, että missä on käyty koulut. Yleisessä saunassa, miesten puolella, Oskarin kokoisena yleisien miesten tarinat kuuntelin huolella. Yleisessä saunassa olin opissa. Enso Kutseitin aamuvuoro istui samassa kuumassa kopissa. Näistä asioista maisista puhuivat he kaikenlaisista. Yleisesti ottaen kuitenkin puhuivat he naisista. Ja he puhelivat naisista, uniensa kuvajaisista, niistä saavuttamattomista naisista, satumaisista. Yleisessä... Tuttu asetelma, ollaan Kotkassa, satamatehdas ympäristössä, pikku poikana kuunnellaan, mitä aikuiset puhuu, minkälaisia henkilöhahmoja siellä on ympärillä. Tämä on tietysti hyvin dokumentoitu ja yleisesti tiedossa oleva juttu, mihin tässä palataan, tämä Kotka-kuvio. Ja varmasti se on kaikilla musiikin tekijöillä ja kirjailijoilla ja taiteilijoilla, että on olemassa jotkut juuret, joku ratkaiseva elämänvaihe, jossa se oma identiteetti tietyllä tapaa rakentuu ja semmoinen oma maailmankuva pohja tulee, niin kyllä se aika paljon se varmaan se junnun peruskoulu, lukio ja ensimmäiset yliopistovuodet on siellä Kotkassa. Ja siihen päälle tulee sitten tämä muusikoyhteisö, mikä siellä oli, että siellä oli värikkäitä tällaisia erikoismiehiä, kuinka paljon niitä on ollut, ehkä sellainen parikymmentä sellaista todellista, ihmeellistä kulttuurijats-sissiä, jotka on ollut rajuja hahmoja monella tapaa, ja se koko se semmoinen tarinaperinne ja myös tietty musiikkisivistys ja sellainen, niin tulee aika paljon, joka myös nostaa päätään junnun biiseissä, että sieltä nousee viittauksia sinne siihen 50-luvun Kotkan semmoisen jats alakulttuuriin aika paljonkin. Tässä se koulu on. Mutta sitten kun romantisoidaan sitä elämänkoulua, niin eihän se riitä. Sitten pitäisi opetella se kieli, suomen kieli, aika korkealla tasolla. Niin kyllä siinä sitten on, mä väitän, että siinä on lukastu aika monta kirjaa ja aika monenlaista kirjaa. Ja Junnohan aloitti myös tämän runomittaa pelleilyn silloin hyvin nuorena. Että kirjoitellaan heksametriä ja muuta hauskutetaan niitä soittajakaverilla kirjoittamalla jotain kaksimielistä mielistä tai varmaan aika usein ihan yksimielistäkin törkeätä vaan rallia siihen johonkin tiettyyn annettuun kaunis on kuolla joukkoja seurasta vedetään uudet lyriikat siihen. Että kaikki tämä tämmöinen niin kuin kielellä leikittely, niin kyllä se on kanssa sieltä tullut ja se on kyllä mun mielestä sellaista sitten lähempänä semmoista koulua. Itse hankittua varmaan aika paljon, mutta kuitenkin sellaista, että lukemalla oppii.
ja kirjoittamalla. Mä oon miettinyt sitä opettajan ammattikuntaa, mun faija on opettaja ja junnu fani. Ja mulla on itsellä sellainen kokemus, kun mä kirjoitin ylioppilaaksi, niin mä olin niin kuin parin vuoden ajan aika paljon sijaisena ala-asteen. Mun isä oli luokanopettajana ja tällähän nepotismin hengessä se pääsin hänen sijaisekseen. Hän oli pitkällä sairauslomalla leikkauksen takia. Mä olin aika pitkään siellä koulussa ja se käsittääkseni meni ihan ok. Ei ole kukaan poliisit ei ole soitellut perään. Se oli ihan, mutta se oli jännä paikka ja mulle opettajan huone oli aika sokeraava kokemus. Että millainen työyhteisö voi olla. Mä arvostan opettajien ammattikuntaa suunnattomasti ja täällä saattaa olla heikäläisiä paikalla, mutta on se aika erikoinen paikka. Ja mä oon miettinyt, että miten Junnu Vainio on voinut viihtyä siellä opettajan huoneessa. Ja tästä tulee vähän harvinaisempi Junnu biisi. Tää on kova. Ootte sitten kuullut tällainen kuin opettajan huone. Tässä on niin kuin dokumentoitu asia, että minkälaista on opettajan huoneessa. Tämä on raju. Puheen alkaa kasvattaja laatikainen Osmo. Kivityömies Ryynin poika, se on täysin rosmo. Nyökkää heila kämäräinen, ilme itse tyytyväinen. Tarinat on niin kuin bunkerissa Hitlerin. Missään kukaan Tanakammin poskeaan ei soita. Siellä pannaan järjestykseen toisten asioita. Mannerheim on kaapilla ja paskaa jauhaa tää päämaja. Minä tiedän, olen siellä ollut itsekin. Koko maailman järki on täällä. Koko maailman järki on täällä. Koko maailman järki on täällä. Opettajan huoneessa se on cha-cha-cha. Kello kilahtaa ja kasvattajat täyttää huoneen. Jutut outoja on, vaikkei kukaan näytä juoneen. Kirjava kuin noppalunnin, tuokio on välitunnin. Tuskin edes suopo pystyis tästä parempaan. Aikamiehet lässyttävät lasten vanhemmista. Johtopäätöksiä kakaroitten koltosista. Kaiken tietää pedagogit, tee se itse psykologit. Tietoa on tasaisesti aivan mistä vaan. Koko maailman järki on... Rajua raporttia, kuten hänen poikansa Ilkka. Se on, kaikki on raporttia, niin se on Ilen käyttämä yleensä. Mutta tämä oli minusta ehdottomasti raporttia. Joo, ja minulla tulee mieleen tästä niin kuin tiettyjä asioita, että pakko sanoa muuten sitä faijasta vielä pari juttua, niin kun mä ihmettelin sitä, että se on aika niheä se tunnelma siellä opettajahuoneessa, kun joutuu kaikki väliin. Siellä oli just sitä, että vähän niin kuin haukutaan niitä oppilaita ja muutenkin semmoinen jotenkin kansakunnan tukipilarit siellä jotenkin koolla. Että se on vähän niheä tunnelma niin kuin nuoren ihmisen silmin, niin siellä oli vastaus, että vaikka et poltakaan, niin mene röökihuoneeseen, siellä on vähän rennompaa. Hoidetaan nyt nämä perhemuistot tähän. Molemmat. Mulla on toinen. Mä oon saanut kaksi semmoista junnumaista opetusta isältä, niin toinen on ehkä, se menee ehkä enemmän jopa Vieksi Salmen puolelle, niin kun ennen oli nämä alkot, ei ollut itsepalvelualkoa, vaan piti jonottaa tiskille, että perjantaina on pitkät jonot, niin miten valitaan jono? Että se katsot, missä on alamiehet ja menet sinne, he tietävät, mitä haluavat. Näet siististi pukeutuneita naisia, älä mene sinne. He kertovat, kuka on tulossa kylään, serkkuperheinen Australiasta, onko teillä viiniä. Se kestää kauan, valitse tarkkaan jono. Joka tapauksessa niin röökihuoneessa, mä veikkaan, että se olisi ollut se junnu siellä röökihuoneessa sitten kuitenkin. Mä näkisin, että se on opettajana kapinallinen, jollakin tavalla ulkopuolinen, katsoo maailmaa, niin kuin kaikki humoristit katsoo maailmaa ulkokehältä. Jos ne on jossakin mukana, on se yhteisö mikä tahansa, joka tallentaa sen yhteisön ja kertoo ne tarinat, niin ne ei ole ikinä siellä keskimmäisenä melskaamassa. Ei se Kalle Päätalo ollut tavallinen metsätyömies, vaan se oli siellä vähän niin kuin katsomassa, että mitä tämä elämä oikein on. Ja Junnu on samanlainen sellainen klassinen tarinankertoja,
että et sä näe mitään, jos sä oot itse siellä suunapäänä esiintymässä, vaan sä katsot ja teet havaintoja ja tallennat kaikki tänne ja jonakin päivänä pullautat tommosen ulos. Hän on mielenkiintoinen sekoitus. Kohta tullaan siihen semmoiseen ehkä 60-lukulaiseen maailmankuvaan, että mihin Junnu sijoittuu semmoisessa radikaali-konservatiivi-akselilla, koska hänessä on selvästi myös konservatiivisia piirteitä hänen arvomaailmansa. Sanotaan traditionaalisia piirteitä, tosi voimakkaita, mutta hän on selvästi niin sanottu pikkuporvarillisuutta vastaan. Että kyllä hänen tuotantonsa on täynnä kuvauksia siitä vapautuvasta pankinjohtajasta tai siitä virkamiehestä, joka haikailee jotain väärää valintaa, kun ei tajunnut lähteä rälläämään tuonne satamiin koko iäkseen. Ja, et sellainen tietty tällainen, niin kuin toi lauluhan on musta ihan, sanoisin jopa tuollainen puoliaggressiivinen hyökkäys tietynlaista tällaista niin kuin itseään niin sanottuja kunnon ihmisiä, juuri heitä kunnon ihmisiä, jotka pitävät erityisen paljon itseään kunnon ihmisinä. Että kyllä tuossa on minusta sellainen ihan selkeä puolen valinta, että en kuulu joukkoon, mutta hän on mun mielestä sellainen individualisti ennen kaikkea. Mä en oikein tiedä, missä joukoissa hän niin kuin muka seiso. Ei nähdäkseni oikein missään joukoissa. Sama pätee Veksi Salmeen, joka on musta luonteva sellainen aikalaisuus ja ystävysiteiden kautta sellainen aika luonteva. Tai Jukka Kuoppamäki, joka on täysin eri osaston herra niin kuin jotenkin estetiikaltaan ja maailmankuvaltaan, ei hänkään kuulu mihinkään joukkoon. Jos tässä on kolme musta keskeistä 60-luvun esiin nostamaa. Mä oon joskus miettinyt tätä, ei nyt sotketa tähän mitään ankeita päivän politiikkoja, mutta mä mietin, että on joku sellainen oikea vasen akseli semmoisessa jossakin ideologisessa maailmankuvan mielessä ja on nämä kolme herraa, Kuoppamäki, Salmi, Vainio. Miten nämä niin kuin asettuu? Millainen, kaikki kuvaa Suomea laulussa, niin mun mielestä Jukka Kuoppamäki on, hän itse pitää kovasti termistä, mä hänen kanssaan myös keskustellut, esittää, että pidätkö itsesi kansallisromantikkona. Ja hän kovasti ihastuu siihen ajatukseen, ja hän on kansallisromantikko. Hän on niin 30-luvun sanottaja, sellainen ruuneberiläinen, sellainen, että ei ole alettu vielä niin kuin kyseenalaistamaan juuri yhtään mitään sellaisia tiettyjä hehkuvaa sellaista 1800-luvun, 1900-luvun alun Suomi-kuvaa. Siellä on kaikki on vielä niin sanotusti aika semmoisella idealistisella tavalla kohdillaan. Ja hän on selkeästi sellainen sen maailman, mikä on tietysti hirveän jännä paradoksi, kun hän on noista kolmesta se hippi, se 60-luvun vastakulttuurin edustaja, jolloin pitkä fleda ja intialaiset hellyt kaulassa. Ja tavallaan se, joka pitäisi olla kaikista niin kuin radikaalein, niin no, hän on ihan ylivoimaisesti konservatiivisin tuosta sakista. Tietysti se hänen kohdalla oli myös niin kuin poliittista, mutta ei mennä siihen, koska se on jotkut perustuslailliset kansanpuolueet, on sitten ihan sivuseikka tässä jutussa. Mutta Veksi on sitten selkeästi sit se kuvanraastaja, joka ottaa niin kuin asiakseen härnätä ja hyökätä. Hänkään ei, kuten näistä tiedetään, niin oli jossakin liberaalien touhuissa mukana, mutta täysin niin kuin sitoutumaton poliittisesti. Ne varmaan vihasi sitä ajatusta jostakin puoluepolitiikasta, että mikä nyt olisi ankeampaa kuin olla joku puolueen jäsen. Ei varmaan mikään. Mutta kyllähän nämä, jos on tällainen joku idealistinen ja sitten tällainen kyseenalaistava näkökulma siihen suomalaisuuteen, ja halutaan niin kuin, vähän niin kuin keskisormi pystyisi koko ajan ja joka käänteessä, niin kyllä se totta kai se on Veksi. Ja nämä on muistin molemmat, nämä kuvat on jotenkin vinoja. Että se sellainen idealistinen, vähän ruuneberiläinen, vanhanaikainen Suomi. Ja sitten toisaalta sellainen, jossa koko ajan vähän niin kuin, vähän räkä niin kuin koko ajan valuu. Ja koko ajan on niin kuin paskaa ja sohjoa ja
voivuoret ja kuollaan ja oksennetaan, niin se on myös jollakin tavalla, että se on sellainen jatkuva provokaatio päällä. Niin kyllä minusta aina, että ei todellakaan, niin kuin Junnu on siinä mielessä keskellä tässä, että mä näen, että hän on kaikista tasapainoisin kuva asioista. Että siinä on se sellainen tietty niin kuin romanttinen hehku ja kauneuden taso, mutta sitten siinä on myös se sellainen, kuten edellä kuulimme, sellainen täysin säälimätön niin kuin viiltävä realismi. Että kyllä nämä tällaisen niin kuin jatkumon jotenkin nämä muodostaa mun mielestä. Minkälaisia asioita se opettaa ja mitä se niitä opettaa, niin Junnuhan on tässä suhteessa, mitä mä nyt sanon, niin normaali hyvä kirjoittaja, joka tavallaan opetetaan kaikille, jotka osaa kirjoittaa, on semmoinen, että yksityiskohtien kautta, pienten asioiden kautta kerrotaan jotain suurempaa tarinaa. Sekaannuin noihin urheilubisneksiin yhden dokumenttisarjan verran tuossa muutama vuosi sitten, niin siellä oli yksi hyvä slogan, joka oli Fordin rallitiimin sellainen huoneen taulu, ja se oli se, että winning is in details, eli se, että voitto ratkaistaan yksityiskohdilla, että se, joka jaksaa säätää sitä turboa pitempään kuin se toinen, niin se voittaa, noin niin kuin kuvannollisesti, niin Junnu on musta paras esimerkki tästä ehkä laulun tekijöinä, että voitot tehdään niillä pienillä yksityiskohdilla. Ja tässä on yksi sellainen esimerkki, tämä, on niin kuin, tämä ei ole mikään kuriositeetti, vaan tämä on yksi Junnun suuria klassikoita, niin maailma muuttuu, on niin kuin lauluaiheena muutos, ja tässä tapauksessa musiikki muuttuu. Niin tässä on esimerkki mun mielestä siitä, miten tällainen aika hähmäinenkin teema, mikä on ollut tähän aikaan ilmassa ja just tapahtunut, niin mitä tämä tarina niin kuin sit käytännössä kerrotaan. Tämä on Junnun ihan läpimurto biisejä näistä 60-luvun kappaleista ihan isoimpi. Rantalla vai juhannus, hanurista valitus, haikuu järveen väilyy illan kuulaus. Polku, koivu, yötön yö, soittajan on raskas työ, ja natuisen jalkatangon tahtiin lyö. Onnen silloin ja natuinen saa, jos vain milloin jatsikka jahtaa. Ja natuinen onneton, kansan maun tähden on, tango syrjäytti jatsin poljennon. Janatuinen sielun möi, jatsille ja jatsi söi, miehen joka haitaria näpelöi. Blues soi oma peräinen, rytmi janatuisen, oma väri sointuihin myös vieraiden. Niin edespäin, Janatuinen näitä Junnun legendaarisimpia hahmoja, joka seikkailee näissä kappaleissa, niin me kaikki nähdään tavallaan toi kuva edessä. Me nähdään se äijä siellä haitari sylissään ja me nähdään myös se ilme. Ja se oli just se kotkalainen tavallaan jatsmuusikko, joka siellä soitti. Tässäkin on niinku asteeroja, että Martti Huha-Innanen sanoi, että suomalaista yleisöä ei voi koskaan liikaa aliarvioida. Arrogantti, ylimielinen. Saman koulukunnan jätkiä, eli jatsi on hyvä ja turve on turvetta ja ei voi auttaa. Mutta valitettavasti olemme vähemmistössä me, jotka olemme tiedä, mikä on kunnon musaa. Janatuinen on samaa mieltä kuin Innanen, mutta se on vaan surullinen kansanmaan tähden. Se ei ole niin kuin hyökkäävä ja törkeä tuossa mielessä, vaan tämä on tätä. Ja toihan on hirveän jännä piirre, toi, kun tango on kansallisaarre. Ja kaikki, niin kuin, että se on hieno juttu, ja onhan se hieno juttu. Mutta mä sanon vaan, että ei ole olemassa yhtään tietyn sukupolven jatsrumpalia, joka sanoo, että se tango on hieno. Voi kun se oli kiva, kun se tango tuli. Loppusvengit ja niin kuin armeija olisi joutunut.
aina sama komppi. Ja mun mielestä tämä kuvaa tällaisen, niin kuin, tämä harvinainen biisi, että tuleeko teille mieleen sellaisia, jos olisi joku syvällinen kuvaus jostakin tällaisesta asiasta, mitä suomalaisessa musiikkikulttuurissa tapahtuu joku iso murros, niin tässä se on nyt on kuvattu realistisesti. Ja tällainen aika monimutkainen prosessi, niin on, mitä tämä kestää, 2.30 ehkä, 3 säkeistöä ja kertosää ja vähän sooloakin vedetään sinne sekaan, että aika semmoista niin kuin nerokasta mun mielestä tarinan kerrontaa, ja tämä on musta just sitä taitavaa, että kerrotaan tarinoita tässä meidän yhteisellä iltanuotiolla, missä täällä eletään ja siinä samalla siirretään jotakin ajatuksia ja jotain tunteita. Siirretään tietty semmoinen ehkä empatia, että kenen puolella tässä ollaan ja kehen sä samaistut. Tarinan kerronnan ihan perustekniikoita, mutta tämä on musta tavattoman taitavaa pedagoginenkin suoritus. No mä nyt roikun tässä mun, mä oon niin rakastunut tähän opettaja-ajatukseen, että mä mietin sitä myös sitä opetusohjelmaa, että siellä on nyt eri oppiaineita. Niin mitkä ne on nyt ne oppiaineet, missä se erityisesti tämä lehtori Vainio niin kuin huseraa. Niin tietysti tärkein on äidinkieli, suomen kieli. Ja sitä mun mielestä opetetaan niin kuin esimerkin kautta. Ja niin kuin mun mielestä kaikki hyvät kirjoittajat tekee sitä, kun ne inspiroi vaikka tulevia Aleksis Kivet ja Veijo Meret ja kaikki taitavat sanankäyttäjät, niin Roosa Liksomit, niin tuottaa semmoisen huumaantumisen kokemuksen lukijalle, että tämähän on ihan mahtava tämä meidän kieli, että voiko sitä tällaisiakin asioita sanoa? Muistatteko te itse, jos te mietitte varhaisia sellaisia kokemuksia niin kuin suomenkielisestä musiikista, että jotkut sanat niin kuin, tavallaan menee vähän niin kuin päähän. Eli että joku vetää jotakin niin, kuin, niin jotenkin hervotonta tekstiä, että se kerta kaikkiaan niin kuin humahtaa kaali. Että tämähän on ihan nerokkainta, mitä on olemassa, että tällaisia voi lorutella tällaisia. Mä muistan itse, kun mä oon sen ikäinen, että mä oon 66 syntynyt, niin mä muistan sen, että Juise Leskinen, joka ei sinänsä mun ollut mikään lempiherkku, niin, mutta kuitenkin ne kaikki ne Napoleonin mopo ja Tartsanin kalsarit ja nämä tällaiset sitä Chuck Berry jutun päälle vaan aina uutta ja uutta. Niin kuin, mä olin aivan niin kuin, että miten voi tällaista olla, miten joku voi keksiä tällaista, niin mä muistan Junnun tuotanto on ihan täynnä tätä. Siis tässä mielessä se on just tilata, jos puhutaan semmoista, just ehkä mennään nyt siihen, kun palaan siihen jongleri-ajatukseen, että se, että oikeasti, että tässä on teille kuulkaas vähän riimiä, niin kuin kummelikielellä kyllä lähtee, niin mun mielestä siitä lähtee kyllä kaikista eniten, enemmän kuin keneltäkään, niin tämä seuraava biisi, mikä muuten lähtee vedonlyönnistä tämä teksti, se Arvo Salon kanssa löi veto, että se tekee biisi, jos on sosiaalidemokraatti, sana riimi, niin että se riimaa ilman mitään tekohengitystä, niin tässä se tulee 80-luvun. Ja kuunnelkaa siis niin kuin ihan vaan niin kuin sananvalintoja, että riimit on kohillaan ja minkäs tyyppisiä sanoja. Ja ajatelkaa myös, että se on ajassa olevia sanoja. Ne ei ole niin kuin sellaisia vanhan veräjän luona vokabulaari, joka on myös yksi tapa, että ollaan niin kuin vähän irti kielen muutoksesta aina vaan, että kieli ei muutu, vaikka maailma muuttuu. No tässä muuttuu todellakin. Tämä on siis, mä käytin jo jäätävä. Tämä on huikea. Kuunnellaan te kokonaan tää. Tää on niin paha. Kaupasta läskiä tillaamaan, en kykene mä ilman hintaa. Täytyypä tyytyä grillaamaan. Vähän murteella, vähän bluffastossa, mutta ei se mitään. Konkur
kursi kolkuttaa portilla. Haastemies heittelee kortilla, vaan on äijätä tässä kuin tortilla. Kun tuo aurinko lämmittää, silmät suljen lipu elämäni paatti. Omiansa perää vaimon advokaatti. Siitä huolimatta nautin ilman käteistä, mä kesäpäivän säteistä. Huutelee tontillaan, hei tule sauna kaljat tarjoon. Helteessä möyrii se kontillaan, pois viileän vaahteran varjoon. Mulla ei ruokaa, ei juomista, mutta en aattele huomista. Olen muuan vain luojamme luomista, joita aurinko lämmittää. Silmät suljen lipu elämäni paatti. Hyvin säädetty on iso termostaatti. Unelmissa ryysyt nakkaan palmun juurelle, uin ulapalle suurelle. Naapuri tolpille ponnahtaa, ja lonkerot kaivosta troolaa. Sitten puun alle taas onnahtaa, ja kesälle kanssani skoolaa. No kukapa jaksaiskaan jalkeilla, maataan vaikka nahka vois halkeilla, harvan kerran kun täysillä palkeilla, noin tuo aurinko lämmittää. Silmät suljen lipu elämäni paatti, kipparina sosiaalidemokraatti. Vikassa oikeastaan punastetaan veto. Tähän käteen rahaa. Silmät suljen lipu elämäni paatti. Aina takaa huutaa kalja mesenaatti. Näin on kesä aina parhaimmillaan tämmöstä, kun on vaan makuulla ja taivaan takuulla saa oman osan kaukolämmöstä. Et niinku aika kovaa hommaa sillä tavalla, että sitä vaan niinku vyöry. Se on semmoista vähän niinku kielellistä jammailua tai sellaista, että joku loistava soittaja, että sitä tulee vaan sitä, vähän lähes pelottavalla tavalla sitä asiaa vaan tulee, että advokaatti, paatti, sosiaalidemokraatti, ja se kuitenkin ne kaikki on niin kuin siinä, ne kaikki kertoo sitä samaa tarinaa, että se ei niin kuin puto se purkka kertaakaan. Niin mä luulen, että tollainen niin kuin oikeasti toi on sellainen, se on hyvää niin kuin kirittämistä ja kasvattamista ja opettamista myös. Ehkä se antaa inspiroivaa esimerkkiä, että tämä on hieno asia tämä kieli. Tämä totta kai tulee, se on Juha Vainion varassa, mutta hänen kaltaistensa kielitaitureiden varassa tämä tavallaan kielen kehittyminen. Ja tulee sinne joku kipinä, että inspiroituu siitä kielestä. Tämähän on upea asia. Et mä haluan leikkiä kanssa, jos tuollakin on noin hauskaa. Sitten tietysti yksi oppiaine tässä Vainion suuressa koulussa on maantieto ja Suomen maantieto, erityisesti Kotkan maantieto. Että tällainen tietoisuus tästä maasta ja sen eri vivahteista on näillä kavereilla ollut todella niin kuin musta korkealle virittynyt. Että sellainen joku käsitys, että missä täällä ollaan ja minkälaisia ihmisiä tämä elää, mitä nämä Suomen heimot on ja mentaliteetit ja tämän kaltaiset asiat, niin kyllä ne on aika musta hienosti tavallaan kuvattu näiden tuotannossa. Mä sain yhden opitunnin tästä, mä olin Veksi Salmen kanssa Seinäjoella yhdessä hommassa haastattelemassa Veksistä. Me tultiin sieltä junalla yhdessä stadin ja ravintolavaunuun, no siinä ei kauaa mennyt, yllätys, kun joku hyvässä nousuissa oleva mestari Veksi Salmi kajauttaa siihen pöytään herra sieltä ja rupeaa sönköttämään ihan hyvässä hengessä, ei mitenkään paha tilanne. Veksi otti sen tilanteen tosi hyvin ja se kysyi siltä jävältä, että mistä sä oot kotosi? Lohtajalta. Mistä päin sieltä? Sieltä ja sieltä. Okei, joo.
kummalta puolelta tietä. Sit mä olin niinku jälkeenpäin, kun se lähti se tyyppi siitä, mä kysyin sitä, että jumalauta, puffasit sä vai mikä se oli sieltä kummalta puolelta tietä? Että, ei, kun mä muistan sen, mä muistan ne talot siinä, mä oltiin Irvinin kanssa 60-luvulla. Ja mulla jäi, että teki tosi suuren vaikutuksen muhun, ja mä luulen, että tää on näillä kaikilla tyypeillä tää ominaisuus. Sehän on ammatin sellainen luontaisetu, ja ne on pörräinyt todella paljon pitkin tätä, niin kuin, vähän niin kuin, ei nyt enää Petsalmo, mutta Hangosta kuitenkin sinne ihan ylös asti, ja ne on niin kuin resunut kaikki tiet ja jutellut kaikenlaisten ihmisten kanssa, ja se on kaikki se... Matsku on tuolla kaalissa. Se on yksi osa sitä niiden tavallaan raaka-ainevarastoa, mikä näillä on musta ihan huomattavan kovalta tasolla. Ja se tekee sen tavallaan tietyn uskottavuuden siihen. Että jos siellä on, jos on Veikko Lavillo savolainen fakiri, niin kyllä se on tosi savolainen se fakiri. Että kyllä ne niinku tietää, mistä puhuu. Ja tietysti tämä Kotkan, mä en tiedä kuinka iso se pitäisi olla, se on ihan joku Stalin luokan näköispatsas, mikä siitä junnusta pitäisi vetää sinne Kotkan satamaan. Että miten paljon se on tehnyt sitä kaupunkia, että kaikki niin kuin tietää, että jotkut Suomen kolkat on hoitanut niin, että ne tiedetään. Pohjalaiset on pitänyt huolen siitä, että kaikilla on joku mielikuva pohjalaiset. Tai joku, että Kuopiossa on sitä ja Pispalassa on harju ja Kotkassa on satama. Niin kyllä se aika hemmetin pitkälle menee musta Vainion piikkiin. Että jos puhutaan sitten, että joku on kokoaan isompi paikka suomalaisessa tajunnassa, niin kyllähän se Kotka on. Et siitä on tullut tällainen tietyn niin kuin sellainen eksoottinen symboli, että se on joku ihmeellinen paikka keskellä muuten vähän tylsää Suomea, mikä on se niiden kotkalaisten oma myytti. Ja varmaan siellä on, en mä epäile, etteikö siellä olisi ollut jännää ja jatse soinut, mutta että se, että se on tuonut sitä esiin sitä tavallaan sitä omaa kaupunkiaan, niin kyllä se on kanssa, se on pitänyt huolet, että sen oppilaat tietää, missä on Kotka, sanotaan näin. Se on ihan merkittävää. Merkittävä operatsuuni. Sitten yksi asia, tietysti iso teema mun mielestä on historia ja nimenomaan lähihistorian käsittely, jossa sillä on kyllä aika huomattavia saavutuksia. Siinähän tullaan nyt siihen, että mikä se sukupolvi, mihin hän kuuluu. Hän on syntynyt 38, ja hän on puhunut itsekin siitä tällainen välisukupolvi, että hän ei missään nimessä ole ei ole sodan kokenut siinä mielessä, että hän olisi sodan kokenut samalla tavalla kuin ne vanhemmat. Mutta hän ei ole todellakaan sitä sodan jälkeistä sukupolvea. Eli hän on kuitenkin, hän on sodan lapsi ihan täysin. Ja se näkyy mun mielestä sit siinä tosi vahvasti, että hän tuntee voimakasta samaistumista niihin vanhempiin sukupolviin. Että hänellä ei ole kapinoivaa suhdetta siihen vanhempiin ikäluokkiin. Hän on jonkinlainen niin kuin sillanrakentajan, ja ne sodan haavat, mitä se käsittelee, välillä vakavissa biiseissä ja välillä huppilauluissa, ja sitten toisinaan sekä että, niin se on tavallaan ehkä aika kullanarvoinen niin kuin lähtökohta, millä hän on tehnyt sitä musaa. Niistä löytyy mun mielestä sellainen tietty sosiaalihistoriallinen dokumenttiaineisto, jopa niistä tietysten biiseistä. Vähän niin kuin veteraanit keskuudessa. Miten se sodan varjo elää 60-luvulla, 70-luvun alussa. Ja mä vois ottaa yhden biisin, joka on pikkasen vaan harvinaisempi. Tämä menee ehkä vähän siihen opettajan huoneen. Kategoria. Tämä ei ole top 45 missään nimessä. Tässä on Reijo Tani, niitä kotkalaisia sekoboltseja, ihan legendaarinen hahmo. Muistatko kun? Ja siis tämä kappale kertoo siitä, kun sota ei loppu ikinä siellä vieressä kapakassa. Eli nämä äijät kokoontuu joka päivä ratkaisutaistelut
käydään 7 kertaa viikossa. Ja tämähän on ihan älyttömän taitava kanssa kuvaus semmoisesta, että meidät viedään vähän samalla tavalla kuin näissä on jännä juttu näissä semmoista kaikista, että meidät viedään ikään kuin sinne paikan päälle, että me päästään katsomaan sitä Janatuisen vähän rasittavaa juhannuskeikkaa tai sitten sitä opettajahuoneen säksätystä, niin tässä on sama juttu, että me ollaan nyt siellä vieressä pöydässä katsomassa, että mitä se ja tässä on just se, että mitä siinä sodassa oikein kävikään. Jännitetään, että saatiinko se pysäytettyä se ryssä sinne vai ei. Muistatko, kun vyörytettiin juoksuhautaa, sodan kovin paikka oli se kenties. Ilma oli täynnä rapaa sekä rautaa, siihen Jallu jäi ja moni riskimies. Kyllä, neiti Jallun muistoksi nyt vielä yksi. Aika harvoin tässä sentään tavataan. Meitä ilman olisi tullut hävityksi. Sekin reissu ihan ennen aivojaan. Muistatko, kun Mannerheimi sanoi mulle? Joo. Mitäs tykkäät, Ville, jos me koukataan? Niin, mut suunnitelma sopinut ei sulle. Joo, mä sanoin, mennään tosta suoraan vaan. Saakeli, koukkauksen muistoksi nyt vielä yksi. Kovat paikat oli, niitä muistellaan. Hyppä jo. Meitä ilman olisi tullut hävityksi. Yksi. Sekin reissu ihan ennen aikojaan. Mieletön mun mielestä siis tällainen niin kuin ihan Oopa Heijaa, Saksan humppa, tuommoinen hupilaulu ja tietysti niin kuin sellainen tragikoominen juttu ja hemmetin niin kuin syvä tavalla, jos se haluaa, mitä se nyt haluaa kuulla, hauska ja just että ne muuttuu ne tarinat ja se hirveä trauma siellä pohjalla, mutta sitten siellä kuitenkin, että Mannerheimille sanotaan vastaan, että ei kun tosta vaan mennä. Ihan uskomaton. Mun mielestä, niin kuin, jos, että miten sotaa on käsitelty niin kuin sodan jälkeen, niin ei ollut mikään hirveä niin kuin kuuma aihe noihin aikoihin, että 60-luvun loppu, 70-luvun alku, niin hirveän hankala puhua koko aiheesta millään tavalla, niin sit tämä yksi kaveri semmoisena empatiatajuisena ja tarkkanäköisenä ja taitavana storin kertojana niin kuin löysi tavan käsitellä tätäkin asiaa. Lopuksi mä ajattelin, että ihan yksinkertainen asia, että mitä se Junnu opettaa, niin kyllä mä luulen, että se on opettanut aika paljon sellaista, mitä voisi sanoa filosofiaksi ja sellaiseksi elämänkatsomustietoja, kun nykykoulussa lasten kanssa keskustellaan moraalista ja erilaisista näkökulmista, mikä on oikea ja mikä on väärin ja kenen ehdoilla tätä maailmaa rakennetaan ja miten tämä meidän ihmispääkoppa oikein toimii ja mitä on olla ihminen, niin hän on esittänyt niin kuin aika paljon muun muassa tällaista pohdintaa ja tietysti oman itsensä kautta, että ei hän ole mikään sellainen, että näin asia on, vaan niissä on joku maailmankuva, ja sitten voi sanoa, että mikä se maailmankuva on. Minusta se on aika individualistinen, mutta myötätuntoinen. Siellä on sellaisia niin kuin, ristiriitoja, että se on tällaisen bohemin konservatiivin maailmankuva. Että toisaalta just tämä suhtautuminen tähän sotasukupolveen ja tämmöisen tietyn perinteen kunnioittaminen, niin tietysti siinä kulttuurisessa tilanteessa, niin kuin mä näkisin, että se on sellainen aika poikkeava piirre siitä, mitä kutsuttiin niin kuin tavallaan se edistykselliseksi ajatteluksi. Boheemi, ehdottomasti. Humoristin maailmankuva siinä mielessä, kun kovat humoristit on humoristia, totisia äijiä ja naisia kaukana tyhjän nauramisesta. Ei mitään vitsiniekkoja ikinä. Buster Keatonit, tiedätte minkä näköinen se on. Onko surullisempaa lärviä nähty?
tai Repe Helismaa, kaikki nämä on ihan ne on murheellisten aatosten miehiä, jotka keventää meidän oloa olemalla hauskoja jollakin aika fundamentaalisella tasolla. Heikomman puolella, mun mielestä niin kuin alta vastaajan puolella jollakin tavalla, mutta ymmärtää myös sitä toista osapuolta. Että se tavallaan se joku ymmärrys ja kyky nähdä asioita eri vinkkeleistä ulottuu, että se ei ole aina niin kuin tavallaan sama positio, mistä puhutaan, mikä musta on todella suurta ja aika harvinaista. Että yleensä taiteilijat kertoo niin kuin minä näen tämän ja musta tuntuu tältä ja musta tuntuu tältä. Ja kyllä se Junnukin puhuu paljon siitä, miltä äänestä tuntuu, varsinkin se tuotanto, missä hän laulaa itse omia laulujaan, joka on täysin ratkaiseva osa sitä jutskaa, on se, että hänellä oli tällainen taiteellinen ääni se uran loppupuolella. Jaakko Salon aika paljon yllyttämänä ja rohkaisemana myös, että ja mä luulen, että se tavallaan se hänen omin ajattelunsa, mitä hän oikeasti maailman ja elämän näkee, niin se on aika paljon siellä. En mä lähtisi katsomaan sitä jostakin, niistä tavallaan siitä semmoisesta tilaustyömaailmasta, mikä Junnun maailmankuva on, kun se tekee Kankkusessa Einille jonkun diskotekstin. Ja siellä on myös niitä aika huonoja töitä, kun tehdään tavallaan pikkasen sen hienon ammattitaidon lähellä, siinä on tossa noin lähellä on kyynisyys, mitä nämä kaikki jätkät on syyllistynyt siihen. Siellä näkyy sellainen aika semmoinen, niin kuin, ei se ole mikään hieno kuva, mikä sieltä aukeaa. Mutta sitten kun katsoo sitä, mitä hän parhaimmillaan niissä yksinäisissä saarnipuissa ja muissa on, niin kyllähän se aika, niin kuin, aika semmoinen puhutteleva kuva maailmasta on. Ei tarvitse olla samaa mieltä, mutta voiko siitä sanoa, että tuossa ei ole mitään, mitä tuo äijä laulaa, niin ei mun mielestä, jos on mitään niin kuin korvia päässä, niin ei voi sanoa. Onko hänessä jotain merkittäviä heikkouksia sanottajana? Mun mielestä on yksi, ja se on tämä tämmöinen, niihin voi laittaa mun mielestä, mä en tiedä mikä se oikea ikäraja on, K45. Että kyllä se maailmankuva on se vanhenevan miehen maailmankuva, ja se on aika ehdoton, että se on se. Se toistuu aina, että tavallaan se, että et varmaan on nuoria ihmisiä, jotka saa niistä jotakin fiiliksiä ja nautintoa just siitä, ehkä siitä, kielellisestä puolesta, mutta kyllä se just se maailmankuva, mitä tässä kuvataan elämää, mietitään niitä, olisiko pitänyt valita sitten kuitenkin ihan toisi. Ja vähän se sellainen nostalginen, katkeran sulonen, taaksepäin katsova, toki viisas, toki syvällinen kaikkea tätä, mutta on se aika raskas. Ja en mä syytä ketään, jos joku sanoo, ihan täyspäinen ihminen sanoo, että mä en saa siitä, että se on taitava ja kaikkea, mutta en mä jaksa sitä yhtään. Kyllä sekin on musta ihan luvallista, että ei siitä tarvii vielä, no pikkasen pitää mollata, mutta ei hirveästi mollata. Hyvä kysymys, missä vaiheessa alkaa purra? Mä en tykännyt ollenkaan, kun isä juhlisti kesäloman alkuun, sillä käyn aholaitaan ilman paitaa. Musta oli älyttömän raskasta. Ja albatrossit ja kaikki, niin tosi sellaista, niin että huhhuh. Nykysuomeksi sanotaan huhhuh. Mutta on siellä sitten jotakin kuitenkin valoa tämän kaiken. Jos mä ajattelen, että meillä on sellainen depressiivisyyden ja synkän ranteet auki meininkin traditio, niin eihän Junnu ole sitten kuitenkaan siellä ollenkaan. Et kyllähän siellä on niin kuin hirveästi niin kuin värisävyjä asioissa, siinä murheessa ja haikeudessa, niin siinä on ihan älytön semmoinen värikirjo ja joku toiveikkuuden ja sellaisen niin kuin ajatus. Et ei se ole kuitenkaan sitä, edusta sitä semmoista synkkää niin kuin ääri, itsari, itkulaitaa, mitä on. Vaikkapa Veksi Salmi niin kuin kyynisinä hetkinään tehnyt niin kuin ihan tilaustyönä, kun on palkkamurhaajana tiennyt, että tämä uppoo, niin tätä tehdään. Ja ei Junnulla niitä, Junnun muista ei ole ihan täysillä osallistunut siihen elämänvalttikortit puumia siihen, jota toi Salmi teki ihan innoissa ja nopeasti. Ne aina ylpeellisillä, kuinka nopeasti, että 20 minuuttia meni maks. Kynästä katkesi terä, niin meni melkein 15 minuuttia sen takia. Mutta tällaisia ajatuksia
mulla tähän hänen sivistystoimensa liittyy, josta mä ehkä lopuksi viimeiset sanat, niin kun me lähdettiin liikkeelle siitä, että tämä on se Veikkauslehden arkisti, jossa mielenterveys ja kirjallisuus ja musiikkiasiantuntija totesi tämän täysin arvottomaksi tämän toiminnan, mitä tämä jatkumo, minkä keskeinen tekijä Junnu on, niin missä se ollaan nyt sitten nyt tämän arvostuksen suhteen, niin mun mielestä ollaan menty liian pitkälle siinä arvostuksessa, on menty toiseen ääripäähän, on sellaiseen, niin kuin, että se on nostettu sieltä poterosta maanpinnalle, sitten jalustalle, sitten on mietitty, että ei tuo jalusta ei ole kyllä ollenkaan, että kyllä se pitää olla todella korkea se jalusta, ja onko siellä kiva olla sitten siellä jossakin yläilmoissa, että jos näitä herroita itseltään kysyy, niin mä luulen, että ne haluaisi sellaisen niin kuin täyspäisen suhtautumisen siihen. Nehän vierastaa sitä, jos niiden kanssa juttelee, niin vierastaa semmoista tiettyä. Mä muistan ikuisesti ensimmäisen kerran haastattelin Jaakko Saloa. Niin se rauhoitteli mua, kun mä kohotin sille. Että niin kuin, olet Olavi Virran luonnolla. Niin se, rauhoitu poika, se on suora kopio amerikkalaiset sovitukset, se ei ole yhtään mitään. Me tehtiin niitä 10 päivässä ja en mä edes muista, onko mä mukaan tehnyt semmoisia. No, oma nimi siellä lukee selvää, on hieno, joo, mennään eteenpäin. Et ei tykännyt sellaisesta katteettomasta vouhotuksesta ja veksi kieltäytyi linnanjuhlien kutsusta ja tällaisesta, että totta kai pitää kunnioittaa ja varmasti ne rakasti siitä, että niihin että sillä on merkitystä sillä työllä, mutta se, mikä siinä on musta mennyt niin kuin liian pitkälle, on se, että siinä annetaan jotenkin vääristynyt kuva siitä elämäntyöstä. En olisi tehnyt jotakin filosofisia merkkiteoksia 40 kappaletta. Ja ne on kaikki on kansan rakastamia. Kaikki koko ajan kansa rakastaa koko ajan ja suuresti kunnioitettu. Ja ne on jossakin, ollaan aika oudossa moodissa, että miten. Ne on kuitenkin eläviä ihmisiä, jotka on tehnyt työtä semmoisessa tosi raadollisessa ympäristössä. Ja sitä ei usein tajutakaan, että miten karu se tavallaan se maailma on ja kuinka paineinen ja stressaava maailma se myös on, missä ne sitä duunia tehdään. Mulla on tällainen anekdootti, joka tulee vähän mutkan kautta, kun se liittyy Amerikkaan, mutta se kuvaa tätä puolta, ettei tulla ajatelleeksi, millainen. Tämä on tosi tarina. On siis lauluntekijä kaksikko, herra Leiber ja Stoller, jotka teki muun muassa Elviksen suurimmat hitit, Jailhouse Rockit, sun muut 50-luvulla, ja teki valtavan määrän. Niin on jossakin vaiheessa 60-luvun alussa siellä New Yorkissa toinen herrasta menossa töihin, ja sitten siihen tulee kaksi sellaista, mikä on monista tällaista viihdehistoriasta tuttu ilmestys, eli järjestäytynyt rikollisuus saapuu paikalle, eli ruman näköinen äijä todella kalliissa puvussa tulee koputtaa olkapäällä, että tuu käymään, että meillä on yksi tyyppi haluaa tavata sut. Sitten menee, että ei nyt ole oikein aikaa, niin sitten jotenkin niin kuin tajuaa, että kun se sanoo, että kyllä sulla on aikaa, tai että kai mun on nyt mentävä, sitten se menee kiltisti menee sen läheiseen ravintolaan ja sinne takahuoneeseen. Sitten siellä istuu joku tyyppi, josta näkee heti, että tämä on joku iso tekijä, ja se kysyy siltä suoraan, että ootko sä tehnyt Blues Red Shoesin? En. Hound Dogin on tehnyt. Oli mikä oli. Paljon sä oot saanut rahaa siitä? 300 000, ehkä 400 000. Kauan sä teit sitä? 10 minsaa. Me ollaan messissä. Laski nopeasti, että pika on niin kuin tuntiliksa. Ja tässä on joku tämän kaltainen todellisuus, joku tosi ei Suomessa ole ollut järjestäytyneitä gangstereita, mutta täällä on ollut sellaista vastaavanlaista, siis sellaista äärimmäisen raadollinen todellisuus sen ympärillä koko ajan sen alan. Ja mä ehkä tällä mutkan kautta ja vähän turhankin överin esimerkin kautta ehkä haluaisin esittää semmoisen ajatuksen, että me kunnioitettaisiin niiden Junnu Vainioiden ja Herismaiden ja Toivo Kärkien ja Gösta Sundqvistien ja kaikkien näiden elämäntyötä antamalla
totuudenmukainen kuva siitä, mitä ovat tehneet. Karvoinen päivineen, hyvät, huonot asiat, joku perspektiivi, joka niin kuin historian tutkimuksen pyrkimys on tehdä, kertoo asiasta tasapainoinen ja se on propagandistinen ja väärä kuva se sellainen joku mausoleumi jossakin. Koska eihän se, että me kerrotaan totuus, niin sehän ei vähennä sen rakkauden määrää tai mitä siinä sitten halutaan ilmaista sillä hehkutuksella, mutta näin mä ajattelen myös tästä junnosta, että kiinnittäkää huomiota, kun kuulette jonkun karseen iskelmän ja että miten voi olla näin dorkaa tekstiä, sitten se on Juha Vainion käsiala, niin ai niin, tämäkin osa tätä storia, sitten taas Albatrossi lähtee, ai kun se lähtee liitämään, niin. Mutta ei se ei pois sieltä Albatrossilta. Ei kun se oli, tästä on pakko, nämä on viimeiset sanat, niin mä lopetan, lupaan. Kun tuli pornokasetit, ne pornolaulut, mikä oli yksi osa hänen tuotantoaan, ja sitten Vainio, siis poika Vainio, julkaisi ne pornokasetit uudestaan 90-luvulla, ja Jaakko Salo, joka tavallaan teki sit sitä hienompaa junnua, oli tavallaan sen niin kuin se pää, eli se soitti Ilelle, että no siinä oli V-sanat ja kaikki käytössä kyllä sitä huusille, että Ile, mitä sä touhut siellä? Niin Ile vaan rauhoitteli, että ei, tämä on katsottu hyvä vaan, että se vaan lentää hienommin ja hienommin se Albatrossi, kun me pannaan tämä törkökin tänne, niin se vaan kauniimmin ja kauniimmin lentää se Albatrossi. Niin mä jotenkin uskon tuohon ajatukseen, että kaikki sen, kerrotaan kaikki saastasimmat ja tyhmimmät jutut, niin ei se muuta sitä hienoutta miksikään, vaan päinvastoin se tuo tietyn niin kuin lisäulottuvuuden siihen, että todellakin tämä opettaja niin kuin, se on tällainenkin puoli. Eikö se ole kaikilla on kokemus, että jos on koulussa joku vähän häämäinen opettaja, joka tekee jotain myös jotain epäilyttävää vapaa-ajalla, niin sehän on kiinnostavaa, se on hyvä vaan. Noillakin on elämää, se on arvokas tieto. Mutta mitä se on saanut aikaa? Mä oon miettinyt niin kuin sivistystyö. Mikä se lopputulos, että ollaanko me viisaampia tämän projektin ansiosta, mitä se on meille tehnyt, niin vähemmän tyhmiä, sanotaan näin. Eikö sekin ole jo ihan hyvä? Se on niin kuin, siitä voidaan lähteä. Oikeasti se on saanut meidät ajattelemaan asioita, se on saanut meidät tuntemaan asioita, se on saanut meidät miettimään asioita jostakin muusta kuin omasta näkökulmastamme. Me tiedetään Kotka, me tiedetään, että siellä on satama, siellä on osoitettu jatsia ja me tiedetään paljon asioita. Kiitos opettaja Vainion, että sellainen maikka. Olen ainakin kiitollinen ja nöyrä oppilas ja aina aika ajoin pitää noi tietyt tekstit kaivaa esille ja mennä katsomaan, että miten niitä maksimimäärä niitä keiloja pyörii ilmassa suomen kielellä. Jees, mutta kiitos. Tämä oli mukava syksy ilta, oli kiva nähdä teidät täällä ja ei muuta hyvää jatkoa ja kuunnellaan Junnu ja muutakin musiikkia ja ollaan kiitollisia. Ollaan kiitollisia hyvästä laadusta ja raivoissaan, kun sitä tulee sitä huonoa.